Se raha poikii. Tää on nimittäin semmonen paketti, että... Usko. Kirjekurssin. Insinjööri. Kurssin viimeiset kysymykset. Minä olen vähän kateellinen sulle. No. Mitä jos näihin vastaan oikein, niin sinusta tulee insinjöörin rouva. Sitä ollaan sitten niin leveitä maitokaupassa. Noniin, ja turpa kiinni. Nyt alkoi insinjöörikokeet. Rakas oppilaamme, tervetuloa sitten insinööritutkintomme loppukokeeseen. Ja olkaa hyvä ja istukaa. Kiitos. No, miten se joulu meni? Kiitos oikein mukavasti. Sehän hauska kuulla, ja lahjoja tuli. Ei tullut, en saanut yhtään. No sehän hauska kuulla, että lahjoja tuli. Joulupukki oli siis oikein kiltti. Joo, minä olin oikein kiltti joulupukki. Mä olin 10 paikassa pukkina. Teillä joulu meni siis, oli siis todellinen perhejuhla. No se oli todellinen perhejuhla, mä olin 10 perheessä. Teillä meni siis joulu oikein hyvin vaimonne kanssa. Verrattomasti. Kun minä tulin aamusta kotiin, jouluaamuna kotiin, niin kello oli siinä, se oli 6 tunti. Ja Eukko kuorosasi täyttää häkäitä oikein kivasti. Hauska kuulla, että joulunne oli onnellinen. No niin, ja nyt kun sitten vaihdut taas nämä pakolliset kuulumiset, niin aloitamme insinööritutkinnon loppukokeet. Voitteko selvittää kurkkun, että pystytte vastaamaan kysymyksimme reippaasti ja kuuluvasti? Nyt minä en kuulu. Siis reippaasti ja kuuluvasti voitte vastata kysymyksiin. Selvittää kurkku. Selvittää kurkku. Kyllä hetki vaan. Kiitoksia. Kiitos. Joululle mä ja sitten aloitamme koekysymykset. Mikäli vastaatte oikein seuraaviin teknisiin kysymyksiin, olette valmistunut insinööriksi. Ja kysymys 1. Onhan autossa kondensaattori? Onhan. On. Erinomaista. 10 pistettä. Ja toinen kysymys myöntävästä vastauksesta 10 pistettä, kieltävästä 0 pistettä. Ja kysymys kuuluu, mitä mieltä olette automaattivaihteesta? Kyllä. Juuri niin, 10 pistettä. Huomaa, että olette perehtynyt kurssille. Ja sitten 3. kysymys. Mitä mieltä olette ollut kurssistamme, jos nyt saatte diplomi-insinöörin paperin? Ihana, loistava kurssi, kerta kaikki. Haluatteko suositella sitä muillekin? Kyllä. Erinomaista, erinomaista. Olette läpäisty tutkinnon. Anteeksi, pieni hetki. Maksunnehan on suoritettu. On. Sillä tavalla. Ja nyt voitte avata diplomipaperinne ja lukea sen ääneen vaimollenne, joka ilmeisesti on tähän saakka olettanut, että te olette sellainen nahjus, josta nyt ei suoraan sanoen ole mihinkään. Mistä te sen tiedätte? Joo, paperi. Se on semmoinen pyöreä rulla. Jaha, on tämä? No, näitä ei ole mankkuvaa, mutta katsotaan miten se alkaa. Joo, se alkaa hetkinen vaan. D-llä. Alkaa D-llä? Ja D-llä. No kyllä se sitten on. Sitten se on. Niin saa vähän vaimo kuulla. Ja vaimo saa asiat nyt. Lukekaa. Joo. Diploni. Te olette nyt insinööri. Niin. Joo. Te olette nyt diplomi-insinööri. Ja kato, alla nimet ja kaikki. Niin. Mitä sanoteltu? Nyt tämä jätkä lähti taas. No mihin se nyt taas lähti? Vähän töitä hakemaan. Ansion. Täytyy hakea vähän semmoista insinöörismiehelle sopivaa työtä, sitä helppoa sisäduunia vaan. Terve vaan!